No niin, se on Lauri Livetolta, morjesta. Ollaan täällä Espoossa CrossFit 8-tonnisen tiloissa ja vieressäni istuu The Man of Unbroken -tapahtuma, eli Jukkis Peltonen, morjesta. No morjesta, morjesta. Mennään nopeasti asian pihviin, eli kerro lyhyesti, mistä on saanut alkunsa Unbroken -tapahtuma? No kyllä, se lähti tossa 4 vuotta sitten, kun päätettiin itse asiassa tällä salilla, just missä ollaan, niin järjestää ensimmäinen tämmönen Unbroken -kilpailu kaikille avoin, ja siitä se sitten lähti. 177 karsia oli jo silloin ekana vuonna, ja siitä on homma kovasti kasvanut ja mennyt eteenpäin. Kyllä, meininki on katossa joka vuosi ollut. Ja, mitkä sun mielestä järjestäjänä on ne tekijät, millä sä teet hyvän, tai millä tehdään hyvää CrossFit-tapahtuma? No kyllä, itsekin paljon kisoja kiertäneenä, niin kyllä me lähdetään siitä kilpailijasta liikkeelle, eli tapahtumaa tehdään kilpailijoita varten, ja siellä pitää olla toki kilpailijalle hyvät puitteet, mutta pitää pystyä luomaan semmosia elämyksiä ja sitten niitä kunnon mittareita, että ne kilpailijat sinne paikalle tulee ja siitä se homma kehittyy. Eli ensin otat huomioon kisaajat, kisalajit ja muut ja kaikki muu tulee vasta sen jälkeen. Kyllä, ja se on varmastikin teidän niin kuin se pääpointti ja avaintekijä, millä te haluatte erottua ja olla niin kuin se tavallaan johtotähti siinä, että kisaajat eka ja sitten niinku se tekee sen hyvän yleisötapahtuman myöskin sitä kautta. No toivottavasti siinä onnistutaan, että ne pidetään mielessä ja sitä hommaa, siitä aina lähdetään rakentamaan ja sitten tulee vasta valitettavasti vasta sen jälkeen yleisöt ja sitten kaikki muut oheistoiminnat. Kyllä, just näin. Tänä vuonna tosiaan tehtiin Liveton kanssa ekaa kertaa teidän tapahtumamyyntikumppanuus, niin kerro lyhyesti, mitä fiiliksiä jäi tästä vuodesta meidän kanssa? No kyllä, oikein hyvä fiilis, että homma toimi, saatiin nopeasti vastauksia, ratkaistuu pieniä ongelmakohtia, mitä sieltä löytyi, ja ne toimi molemmin puolin, ja siellä taitaa olla näköjään crossfittaa ja itsekin mukana, että hommas kula, suosittelen, kiitos. Kiitos sulle, hei. Ensi vuonna jatketaan. Näin tehdään. Tervetuloa. Kiitos.